We were brought into a secret room, far beneath the military base. They shall feel my fury! Mitä paskaa tää on? No, kylläpäs tuli saavutuksia, vaikka peliäkään vielä edes pelaa. Tuolla. No tää on kyllä todella paska. Minäkin pystyisin tekemään paremman pelin kuin tämä. Achievementtia vaan tulee. Samurai miekka. Voisin todeta, että en kovinkaan kauan jaksa tätä peliä pelata. Ja achievement tuli, kun ei yhtään mitään ole ruudulla. Haloo? Niin, macheti. Olen samurai. Hattori Hanzo! Yö tuli, mutta mitä hemmettiä tapahtuu? Me ei näe mitään. No nyt minä näen. Tuolla niitä menee jossain. Tulkaa nyt tänne. En minä nyt ruppe tonne savanille juoksemaan ihan. No nyt ne tulee.
Onko aamu sarastamassa vielä? Siitä sai. They shall feel my fury. Tää peli on kyllä. Oliko se Allosaurus olevina? Minä voin sanoa sen, että seuraavaa kenttää en pelaa, koska nyt sain koko tämän pelin kokemuksen. Koko experience tuli tässä just nyt koettua. Ei kiitos, ei enempää, ihan täysi paska.